on siis tämmöisessä taideyliopistojen tekijänoikeuspalvelussa töissä, joka neuvoo erityisesti tekijänoikeuskysymyksissä, mutta myös näihin esimerkiksi tutkimusaineistoihin liittyvissä muissa kysymyksissä, ja tätä palvelua ostaa muun muassa Metropoli, ja tämän palvelun tuottaa yhteisrahoitteisesti mun työnantaja on Aalto-yliopisto. Ja avoimuus edellyttää sopimista, ja tässä on hyviä uutisia ja huonoja uutisia. Hyvä uutinen on se, että tekijäoikeudesta on tosi helppo sopia. On nämä standardilisenssit, Creative Commons-lisenssi. Nyt mulla jäi mun vihreä kiekko tuohon tuolille, mutta tämä tekijänoikeudesta tekeminen ja sopiminen on tehty hyvin helpoksi. Standardoitu, kansainvälisesti yhteen toimiva malli. Ja sitten huono uutinen on se, että henkilötietojen käytöstä sopiminen on tehty hyvin vaikeaksi, ja tähän viittasikin toinen puhuja jo. Ja sitten meillä on vielä erityisenä vaikeutena meidän kansalliset ehkä linjaukset, jotka on tehty ehkä ei ole ihan niin kuin tieteen avoimen tieteen näkökulmasta ehkä ihan aina kauhean hyviä. Mutta joka tapauksessa niin et sopia voidaan, mutta on helppoja ratkaisuja ja sitten on haasteita. Tekijänoikeuslain nojalla suojataan monenlaisia aineistoja. Siellä on muun muassa tietokantoja suojaava sui generis -oikeus, tuottajan oikeus, valokuva ja lähioikeus, kaikki valokuvat on suojattuja. Eli lähtökohtaisesti tekijänoikeus sinänsä suojaa vain itsenäisiä omaperäisiä aineistoja, mutta siellä tutkimusaineistossa yleensä on sitten jotain valokuvia, tietokantoja, jotka ei välttämättä ole hirveän omaperäisiä, mutta kuitenkin tämä tekijänoikeuslain määräykset tulee ja näistä asioista täytyy sopia. Ja useimmiten nämä oikeudet syntyy luonnollisille henkilöille, jolloin sit tutkimusprojektissa on valtava määrä usein ihmisiä, joiden kanssa täytyy sopia, huolehtia, että nämä oikeudet on esimerkiksi siirretty korkeakoululle tai käyttöoikeuksista sovittu. Tietokanto-oikeus syntyy yliopistolle ja tuottajan oikeus syntyy yliopistolle. Ja jos näitä halutaan jatkokäyttää näitä aineistoja, niin niistä täytyy sopia. Ja tietysti siitä ihan ensimmäisestä käytöstäkin täytyy sopia näiden luonnollisten henkilöiden kanssa. Ja se täytyy sopia kappaleen valmistamisesta ja yleisön saataville saattamisesta. Ja jos ei voida näyttää, että näitä sopimuksia on olemassa, niin sitten ne oikeudet siltä osin, kun ei voida toteen näyttää, niin jää niille alkuperäisille tekijöille, yleensä siis näille luonnollisille henkilöille. Ja tosiaan sitten, jos yhteen ymmärrykseen ei jälkikäteen päästä, niin yleensä silloin käyttö estyy. Eli tämä sopimisessa on hirveän tärkeää myös tämä ajoitus. Eli sen täytyisi olla mieluiten jo ennen kuin projekti alkaa, viimeistään silloin kun projekti alkaa sopia näistä, koska projektissa on yleensä tämmöiset tietyt vaiheet, ja sitten luovaan työhön liittyy nämä luovan prosessin tunteet, että yleensä jossain vaiheessa prosessiin tulee joku konfliktitilanne ja jotain negatiivisia tunteita, ja jos siinä kohdassa sitten muistetaan, että eipä olla sovittu näistä oikeuksista ja yritetään keskellä tämmöistä negatiivista tunneilmastoa sitten ryhtyä neuvottelemaan, niin se ei sitten yleensä onnistu. Ja sitten on ihan tavoitettavuusongelma. Tutkijat on hyvin liikkuvia, että myöhäisessä vaiheessa, ja varsinkin jos projekti on jo päättynyt, niin yritys sitten selvitellä näitä oikeuksia, törmää monenlaisiin ongelmiin. Sitten erityisen tekijänoikeuslaissakin on yksi, tai lainsäädännössä yksi erityisen vaikea sopimisalue, se on nämä moraaliset oikeudet. Niihin täytyy kiinnittää erityisesti huomiota. Eli esimerkiksi näissä Creative Commons-lisensseissä aina se yksilöllinen osa, joka on kaikilta muilta osin standardoituja lisenssejä, mutta se yksilöity osa on tämä attribution, eli nimeä osio, eli ketkä nimetään
tietyn artikkelin, tietyn tutkimusaineiston tekijöinä? Miten, jos on monta eri yhteisöä, jotka on osallistunut, miten nämä yhteisöt nimitetään? Niin tästä niin kuin, täytyy olla huolellinen. Yleensä tästä sopiminen onnistuu, mutta tämä, ketkä nimetään tekijöinä, mitkä tahot nimetään, niin tämä vaatii huolellista sopimusta. Muilta osin nämä Creative Commons-lisenssit on standardoitu. Ja tosiaan lisensiointi on käyttöluvan myöntämistä. Ja sen käyttöluvanhan voi tietysti myöntää vaikka suullisesti, että joo, sä saat käyttää, tai vähän strukturoidun vaikka jollain kirjallisella lausumalla, että tätä saa käyttää tutkimukseen. Mutta paras on sopia näillä standardoidulla lisensseillä, koska avoimessa tieteessä keskeinen päämäärä on yhteen toimivuus. Ja jos lisenssioidaan yhteen toimivilla lisensseillä, niin silloin esimerkiksi tutkimusaineistot, eri paikoista kootut, voidaan liittää yhteen isoksi tietokannaksi. Ne on lisenssioitu täsmälleen samoilla lisensseillä. Ja vielä nämä standardilisenssit, kuten Creative Commons, on koneluettavia, joka auttaa sitten tämmöistä big data tilanteessa. Eli tässä on valtavasti etuja käyttää. Ja ylipäätänsä, niin kuin tiedätte, koko tämä digitaalisuuden projekti on iso standardoimisprojekti. Ja tämä näkyy sitten tietysti tutkimusdatan metadatassa, että on tämmöinen standardoitu lisenssi ja saadaan tätä juridista yhteentoimivuutta, legal interoperability. Ja on sitten semmoisia hifistelijöitä, löytyy erilaisia lisenssejä. Creative Commons-lisenssit, niissä on nyt käytössä tämä lisenssiperhe 4.0 ollut jo joitakin vuosia. Ja ennen tätä 4.0 lisenssiperhettä ne oli erillisiä datalisenssejä, koska tämä 3.0 Creative Commons-lisenssit ei lisenssioinut vielä tätä sui generis -tietokantaoikeutta, jolloin ne ei oikein soveltunut tutkimusdatan lisenssiointiin. Mutta nyt nämä on räätälöity globaalisti yhteen toimiviksi nämä Creative Commons-lisenssit 70 maan juristien toimesta. Mäkin olin siinä mukana. Aalto on Suomen Creative Commons Affiliate Organization. Nämä lisenssit on alun perin luotu Harvardin ja Stanfordin yliopistossa. Ja sitten nämä on suomennettu eri kielille. Suomessa mun tiimi oli ensimmäinen maailmassa, joka käänsi nämä jollekin muulle kielelle kuin englannille. Ja sitten ne on huolellisesti läpikäyty, että nämä termit on kussakin maassa samoja termejä, joita on sitten Bernin kansainvälisessä tekijäoikeussopimuksessa ja EU-direktiiveissä, niin että nämä kansallisesti valitut termit on tosiaan tätä, toteuttaa tätä juridista yhteentoimivuutta. Ja näitä käyttää monet tahot, esimerkiksi puhuttiin näistä kustantajan avoimuus, minkälaista avoimuutta kustantaja sallii. Avoimuushan on, niin kuin tässä tuli esille, spektri. Että ihan jo se, että se artikkeli on TSEOksessa luettavissa ilman mitään maksuja tai rekisteröimistä, niin sekin on jo avoimuutta. Okay. Eli nyt mä en ehdi käydä läpi näitä eri lisenssejä, mutta lähtökohtaisesti näissä on nämä termit, että mihin niitä saa käyttää. Ja CC BY 4.0 tämä nimeä, niin sitä saa käyttää myös kaupalliseen. Eli se on suositus sekä avoimen tieteen että esimerkiksi Aallon suositus. Tällä lisenssillä lisenssioitua tutkimusdataa CC BY -nimeä saa käyttää myös kaupalliseen käyttöön, jolloin se mahdollistaa tutkimusdatan käytön myös esimerkiksi TEKES- ja EU-projekteissa. Ja tosiaan sitten kaikista näistä asioista, jotka oli mainittu tuossa DPM-tuulissa, pitää sopia. Ja sitten kaikkien luonnollisten henkilöiden kanssa pitää sopia. Jos opiskelijat on mukana tutkimusaineistojen tuottamisessa, niin myös heidän kanssaan tulee sopia. Ja myös alihankkijoiden kanssa. Ja tosiaan nämä
kaikki tutkimusaineistot ei ole tarkoitus, että on auki. Eli as open as possible, as closed as necessary. Eli yhä tutkimusprojektista tulee patentteja, pitääkin tulla osa tutkimusdatasta, säilytetään liikesalaisuutena, osaa ei kerrota muuta kuin non-disclosure-sopimuksen allekirjoittaneille, jätetään patenttihakemus, sen jälkeen vasta julkaistaan artikkelit, sen jälkeen vasta julkaistaan tutkimusdata. Ja sitten myös on tämä embargo-aika käytössä, eli tutkimusdatan keränneet tutkijat voi ensin itse hyödyntää tutkimusdatan, julkaista artikkeleja, sitten avata sen datan muille ja pyytää sitten siteeraamaan heidän tutkimuksiaan ja kertomaan, nimeämään heidät. Sitten tosiaan tämä vaikea asia on se, että tämä eettinen ennakkoarviointi usein vaaditaan, julkaisijat, kustantajat vaatii sen. Tämä on sellainen, että jos aletaan tekemään haastatteluja, kerätä henkilöiltä tietoja, niin on syytä selvittää, tulisiko tähän mahdollisesti saada tämä eettinen ennakkoarviointi. Että tämän vaatiminen on tullut hyvin, hyvin yleiseksi, ehkä varsinkin kansainväliset kustantajat vaatii tätä. Ja jos tätä ei ole muistettu siinä tutkimusprojektin alussa hankkia, niin tätä puutetta ei sit voi jälkikäteen korjata. Tämä on hyvin traagista, jos tämä on 5 vuotta kerätty vaikka aineistoa ja haluttaisiin se, ja se olisi kiinnostavaa keskeisille kansainvälisille kustantajille, mutta eettinen ennakkoarviointi puuttuu. Vaikea tilanne. Ja tosiaan TENKin ohjeiden mukaan tutkija voi pyytää eettisen toimikunnan lausuntoa, jos esimerkiksi tutkimustuloksia suunnitellaan julkaistavan tiedelehdessä, joka edellyttää eettistä ennakkoarviointia. Ja tosiaan ei ole mahdollista sopia pätevästi, että minun henkilötietojani saa käyttää avoimeen tieteeseen. Henkilötietoja sisältävä tutkimusdata täytyy anonymisoida. Mä voisin jakaa semmoisen VP29 toimikunnan materiaalin, mikä on tämä anonymisoinnin taso, mitä edellytetään. Sitten kun tämä tutkimusdata on anonymisoitu, niin sitten se voidaan julkaista avoimesti. Silloin se ei enää sisällä henkilötietoja. Eli silloin esimerkiksi on sovittu, että tutkimushankkeen aikana käytetään näin, lopussa anonymisoidaan ja sitten anonymisoitin data laitetaan Open Access Research Data Repositoriin. Eli tällä tavalla voidaan sit anonymisoituna sopia pätevästi siitä, mutta ei voida sopia henkilötietojen julkaisemisesta tai käytöstä tutkimuksessa voi sopia vain sellaisiin tutkimushankkeisiin, jotka voidaan määritellä ja kertoa tälle tutkittavalle henkilölle. Eli tämmöisiä. Joo. Minna-Mari, mä uudestaan. Olisiko sulla neuvoa meille tuon Tuulin käyttöönottoon nimenomaan näistä tekijäoikeuskysymyksistä, lisenssien valinnista, tämän tyyppistä, että kuinka meidän kannattaisi niiden kanssa edetä? Niin kuin Tuulin metadatan vai? Niin, ja siis ylipäänsä niin kuin tuon aineistohallintasuunnitelman, niin kuin sen toiminnan aloittaminen AMKissa, niin miten siinä kannattaisi edetä? No jos nyt ihan lisenssien valinnasta, niin tosiaan, että yleensä, jos se on mitään erityistä syytä ja halutaan avata tutkimusaineistoa, niin silloin se avataan CC BY 4.0 lisenssillä. Eli se sallitaan kaikkeen tutkimuskäyttöön, myös kaupalliseen tutkimukseen. Ja esimerkiksi Turun yliopisto avasi valtavan, tosi tärkeän tutkimusdatan siitepölytiedot, joita on kerätty 30-luvulta tai 40-luvulta asti. Ja se oli helppoa, todella helppoa. Eli he otti vain CC BY 4.0 lisenssin ja sitten paikaksi tämän CERNin Zenodon. Ei mitään ongelmia. Tämä
komissio on nyt käyttänyt tosi paljon rahaa, että on tämä CERNin Senodo, Open Air, avoin portaali. Tämä yritetään tehdä tutkijoille kauhean helpoksi, ja mun käsityksen mukaan siinä on myös onnistuttu eurooppalaisella tasolla tosi hyvin. Ja sitten tulee vielä tämä European Open Science Cloud, johon pannaan miljardi komission rahaa, että tämä tulee vielä helpommaksi. Et täällä on niin kuin Euroopan fiksuimmat ihmiset on jo tehnyt valtavasti työtä, jotta tämä tehtäisiin kauhean helpoksi. Eli nämä Creative Commons-lisenssit on siis, esitetään kolmella eri tasolla. Et se lyhyin taso, millä nämä esitetään, on se pieni kuvake, joka oli esimerkiksi mun materiaaleissa. Ja jos teille jaetaan nämä komission materiaalit, joihin mä viittasin, niin niissä on sama lisenssi. Sitten tämä lisenssi ilmoitetaan myös tämmöisenä niin kuin ihmisen luettavassa muodossa. Eli tämä on lyhyt, helppolukuinen tiivistelmä lisenssissä, joka kertoo esimerkiksi, että tämä lisenssi antaa sun jakaa, muunnella tutkimusaineistoa. Ja sitten se ainoa ehto, mitä sun täytyy noudattaa, on nimeä, eli täytyy mainita lähde, merkittävä muutokset. Ja tässä ei ole sit muita rajoituksia. Ja sitten tämä on sitten juristin luettavassa muodossa on tämä varsinainen lisenssi, eli nämä kaikki kolme lisenssitasoa on linkitetty. Eli sun ei tarvitse lätkästä, kun se linkki tähän lisenssiin ja se lisenssikuvake, niin silloin sä oot jo lisenssioinut tällä varsinaisella lisenssisopimuksella. Jos on sitten tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin 70 maan juristit on hionnut näitä niin, että tämä on pätevä, kaikki nämä eri maiden oikeusjärjestelmät huomioiva käyttösopimus. Ja sitten tässä on määritelty tosi täsmällisesti, että tämä ei jätä epäselväksi, millaisilla oikeuksilla näitä avattuja tutkimusaineistoja saa käyttää, vaan se on tehty hyvin, hyvin tärkeäksi. Mutta tämä koskee siis tekijänoikeutta, eli tässä on myös sitten tämä, että mitä tämä ei koske, tämä esimerkiksi koske henkilötietoja, tämä CC BY 4.0. Mutta tämä niin kuin, tavallaan palvelumuotoilu, että tämä on niin kuin riittävän tarkka juridinen lisenssi, mutta tämä on myös esitetty selkeästi ymmärrettävässä muodossa ja sitten ihan tämmöisenä lyhyenä kuvakkeena, niin tämä tekee tästä helposti ymmärrettävän ja helppokäyttöisen.